Okei, tervetuloa meidän videoon. Nyt pelataan Heydet. Kato. Nyt pelataan tätä Supercell-peliä Heydet. Katsotaan mitä tapahtuu. Joo, tää näyttää ihan hyvältä. Mitäs? Ihan hyvin menee. Mutta sitten katsotaan vaan. Joo. Ei tässä näytä olemaan mitä mä tarvitsen. Joo, ei näytä olevan. Sitten katsotaan tätä. Ei oo. 9 minä. Pistää tämmönen tänne. Kysyt munia, tietenkin saat. Joo. Katsotaan tämmöstä. No, joo, tää on hyvä. Noin, pistä vähän tämmösiä nauluja tänne. Joo, ja sitten nyt katsotaan tää heidän juttu. Ostaaks kukaan? Katsotaan. No, miksei kukaan ostaa? Eiks nää oo vieläkään valmiit? Nää on ainakin valmiit. Yeah. Dedidudi. Sophie for corn. No. Sit. Jotain. Tätä mä rakastan. Yeah. Mulla on kohta näin paljon tonnia. Kattokaa. Hei. Mulla on kohta näin paljon tonnia. Kattokaa. Hei. Kattokaa. Mulla on näin paljon tonnia kohta. Mä tarvii porkkanaa. Ei oo tilaa. Sitten. Nyt. Älä ostu. Jee. Porkkana mulle. No. Ei oo. Joo. Jee, 5 porkkanaa. Vitsi, toi oli mun yhtä muuten. Porkkanaa. Jee. Mulla on porkkanaa. No. Onks tässä porkkanaa? Jee. No. Nyt saada tästä vähän lastia. No. Vitsi. No. Tällaista tulee olla hyvä. Pistetään vähän näitä juttuja tänne. Joo, nais sitten. Nais. No. Tää helppo. Yeah. Yeah. Tätä mä ehkä poistan. Pistää vaan. Ei oo. No, katso sitten. Sä tarvit apua. Et tarvikaan. Ei. Sitten, sä tarvit apua. Auta aina. Ei oo. Oiva. No, uusi lehti. Ainakin tästä tulee jotain.
Mäkin tarvitsen apua. Ei mitään. No. Kukaan ei auta. Ei kukaan. Ei tosiaankaan kukaan. En mä koskaan pääse yhdessä väliin tässä pelissä. No. Otetaan vähän nyt. Tästä pelistä vähän pois. Sitten otetaan vähän bombitsia. No. Nyt katsotaan vähän bombitsia. Näin, se on hyvä. Onks täällä jotain tapahtunut? Base on varmaan hyökätty. Joka on jo tyhmästi tehty. No, sanoi Joska. No, vaikka siitä ja sitten vaikka siitä ja sitten vaikka tälleen. Sitten täältä vähän Victory Ponce. No, tää on hyvä. Katsotaan tää hyökkäys. Tää varmaan. Ei mun Bessi hyökätä. Miksi just Morten? Mä kyllä. No, tää on kyllä vähän ihmeellistä. Tää ei oo kyllä tavallinen. Mitäs tää? Tää ei oo tavallinen. Pitää niinku. Mikä tää on? Mitä? Mitä vitsiä? Tää ei oo reilu. Tää ei oo reilu. Tää ei oo yhtään reilu. Kohti se ottaa vähän turpiin. Katsotaan vaan. Hei! Otta. Mitä tässä tapahtuu? Niinku? Ei tolleen ryysitä mun kotiin, hei. Mitä? Ei tossa oo mitään järkeä. Ei oo mitään järkeä. Ei oo mitään järkeä. Kato, tossa ei oo mitään järkeä. Eikä nyt käytäkö mun aikaa mulle? Joo. Lopettakaa se hyökkäys. Te ette voita mua. Nyt kyllä tuli. Mitä? Tää kyllä lepis. Tästä ei tuu mitään. Noi pärjää Morterille yhtään. Ei, älä yritäkään. Ei tos hyökkäyksessä ollut oikeastaan mitään järkeä, koska sanoi Joska. Kato, ei oo mitään järkeä. On mitään järkeä tossa. Mitä? Nyt ei kyllä tajua. Eikö se nyt tälleen teki? Kuolit teitä? Mitä? Sä. Mä veikkaan, että tää tyyppi ei voita. Ei voita. Ei kyllä varmaan voita, mutta ei hulluna voita. Tää on kyllä ihan varma. Tää on varma. Tää on varma. Kaikki miksi te nyt tällä teette? Ei tossa ollut mitään järkeä. Mitä? Mitä? Mitä te teette? Tällaista. Tää hyökkäys on niinku ihan reilu. Ei tuu mitään teidän hyökkäyksestä.
Nyt te kuulette vähän maistaa, että tämä oli porukalla pysty mitenkään voittaa. Ette pysty. Ei pysty. So viva coin. Ette tota pysty. Mähän sanoin. Niin. Pöllöt. Miksi nyt ollaan teitä? Te olette tietenkin voittanut, mutta te ette vaan jaksa. No. Katsotaan tää vesi. Onko? No. Katsotaan vaan vähän tilannetta. 14-vuoden tyyppi. Ei varmaankaan hyvä. No, aloitetaan nyt. Ei tässä jaksa mitenkään odotella. Pistetään toi. No nyt tästä ei tule kyllä mitään noilla. Sitten Sofi Fokon. Pistetään noi tuohon. Sofi Fokon. Te kuolette. Mä oon mestari. Kato, mä oon mestari. Poissi. Olet! La la la. Tästä tulee reilu voi. No. Katsotaan. Tuo on varmaan reilu voitto. Ja. Nyt voitetaan. Helikopter! Hop! La. Victory. Me saatiin Stonea, Woodia, Goldenia ja 2 Victory Pointsia. No. All we forgot. Tää on hyvä. What? Siirrytään tänne. Oh my god! Oikeesti. Nyt ei kukaan päästä. No. Okei, näet meidät seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!